Suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana 10.3.2018 mielipide. Miksi Heureka syrjii vammaisia lapsia? 5-vuotias lapseni pääsi sisään ilmaiseksi, mutta hänen vammainen kaksossisarensa joutui ostamaan lipun 10.3.2018. Me vain löysimme toisemme, sanoo Samuli Edelman suhteestaan Viinaan. Nyt hän kertoo, mikä pelasti suuntansa hukanneen nuoren ja miksi hän yhä 50-vuotiaanakin käy terapiassa 10.3.2018 tilaajille, kun Tiia-Maria Sokka laittaa peppunsa tanssimaan. Fanit puhkeavat kyyneliin. Katso videolta, kuinka Euroopan huippu tuerkkaa 10.3.2018 tilaajille mielipide. Parisuhteessa ongelma ei ole naisen kauheus, vaan sukupuolittuneet odotukset. Nainen ei käyttäydy manipuloivalla tavalla ilkeyttään. 10.3.2018 Kirkkonummen pappilaan tehtiin miljoona remontti, jossa rakennuksesta tuli asuinkelvoton, ja vielä suurempi korjaus odottaa naapurissa. 10.3.2018 äiti ihmetteli vammaisen lapsensa syrjivää kohtelua Heurekassa. Tiedekeskus muuttaa tapansa, kyllä se pisti pahasti silmään. 10.3.2018 muistista paljastui syy sille, miksi toiset oppivat kieliä helpommin. 5 kiinnostavaa faktaa kielten oppimisesta. 9.3.2018 monista asioista on leikattu, mutta kansanedustajien sopeutumiseläkkeeseen ei ole koskettu. Puhemies Risikko, se ei vain ole oikeudenmukaista. 10.3.2018 lauantai Jesse, älä koskaan anna kenenkään väittää, etteikö Ansa Kynttilä olisi nerokkaan epäkorrekti hahmo, joka sitä paitsi kertoo paljon siitä, miksi isäsi ja äitisi ovat niin täynnä häpeää. 10.3.2018 näytä lisää Lapanen paljasti kohden, jossa jää oli pettänyt Rasmus. Räsäsen alta löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kaukoohjainavaimella? Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi hansikaslokerosta. 5.3.2018 myytti Volgan mutkasta on harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 tilaajille psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa 2 tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille kolumni. Turha sössöttää, lastentarhanopettajien palkoista on olemassa herrasmiessopimus. 2300 euroa kuussa maailman tärkeimmästä työstä. 6.3.2018 nyt.fi. Aikuiset kiinnittävät tanhupallossa huomion aivan vääriin asioihin, mutta lapset rakastavat hahmoa. Nyt Kiti Kokkonen kertoo, miten syntyi uusi putoussuosikki. 2.3.2018 näytä